on rakkaus tuo. On lämpö tuo rakkauden alttarin. Näin rakkaus on. On kynttilä liekki rakkauden tuo. On ystävyys polku rakkautta ai. Päivin ja öin rakkauden. On lämmin tuo ystävyys polku tuo. Kun jakaa tuo rakkauden sydämme. On ystävyys taina tuo rakkautta tuo. On ystävyys polku tuo sydämme muotoinen. On ystävyys tuo taika rakkauden. Kun rakkauden ruusut rakkauden luo. On ystävä lämmin tuo päiväretkien. On lämmin sydän aina, rakkauden sydän ystävä. Kun lämmin on tuo ystävä polku päivä rakkauden, on lämmin tuo sydämeni mieli. Näin sydämeni rakkauden. Ystävä polku on, kun rakkauden sävel aakoset ystävän luoksen tuo. Näin sydämeni tänne, rakkauden sävel aaksossa on rakkauden laakso, päivän rakkauden. On sävel rakkauden taian, ystävän luon. Lämpöinen tuo rakkaus on päivän halauksien. On rakkauden tuo sävel, sävel asteikoon. On lämpö tuo mieli, ystävä kanssa hetkien. On rakkautta tuo, ystävä aina tuo. On lämmin tuo, sydämen muotoinen. Mistä tunnet sä ystävän? Onko oikea sulle hän? Anna rakkauden selvittää, kuka vieresi jää. Mistä tunnet sä ystävän, onko oikea sulle hän? Anna rakkauden selvittää, kuka vieresi jää. Maakorvessa kolkevi lapsosenti, ihana enkeli, rakkauden tuo, niin pitkä on matka, ei kotia näy. Maakorvessa kulkevi lapsosen tie, maakorvessa kulkevi lapsosen tie. Love me, beautiful, love me, I love, friend, love me, you, kiss me, I love you, friend, of me, I love you, love me, you. I love you, friend of family. I love you, friend of kiss me. I love you, friend of loving me. I love you, friend of I love you. Love, tender, loving you. Love me, friend of I love you. Nalle ystävämme, ala lapsia, päivin ja kouluretkien ja muissa. Nalle luppaa korvat, lasten sydän on kultainen kuin rakkauden sydän muotoinen. On lasten sydän tuo täyttää kultaa, on lasten sydän lämmin, Nalle puh rakkauksien. On Nalle luppaa korva, lasten seikkaussa ain, heillä lämmin on rakkautta aina rinnassain. Kultaisia vointeja, ystävät kollegat, tähän arkeen. Laamiin.